Myrskylässä tehdään kesäkuussa 2020 julkaistun ja Suomen yrittäjien teettämän kuntabarometrin mukaan yrittäjien mielestä Suomen parasta hankintapolitiikkaa. Vierailimme eri toimijoiden luona ja yritämme tällä videolla selvittää, mistä on kyse ja miten tämä Myrskylälle historiallinen ja suorastaan loistava tulos on saavutettu. Kaikkiaan sai alkunsa Suomen yrittäjistä, joten vierailimme ensin heidän toimistollaan. Tervehdys sinne Myrskylään täältä Helsingistä Mannerheimintieltä ja erittäin lämpimät onnittelut erinomaisista tuloksista meidän yritysbarometrissa. Aivan erityisesti haluan nostaa sen, että Myrskylä oli Suomen ykkönen hankintapolitiikassa. Me tiedetään, että hankinta ei ole kovin helppo taiteenlaji ja kun siinä menestyy, niin se on kyllä osoitus erinomaisesta työskentelystä. Erittäin lämpimät onnittelut. Iso kiitos teille siitä, että olette tehneet työtä suomalaisten yrittäjien hyväksi ja oivaltaneet sen, että mikä merkitys elinvoimapolitiikalla on yrittäjien hyvinvoinnille. Kiitos. Näin Myrskylän kunnanjohtajana ei voi muuta kuin hymyillä ja myhäillä. Tämä on loistava arvostuksen osoitus yrittäjiltä. Tämä palaute, joka kyselyn kautta on nyt kunnan hankintapolitiikasta saatu. Meillähän Myrskylässä ollaan kilpailutettu jopa pienhankinnat teknisissä palveluissa siten, että me ollaan perustettu erillinen hankintarengas korjaus- ja kunnossapitotöihin sekä työkone- ja kuljetuspalveluihin, jonka puitteissa me voidaan ensinnäkin tasapuolisesti ostaa palveluita alueen yrittäjiltä. Ja se toisaalta tuo vakautta ja läpinäkyvyyttä näihin palveluiden hankintoihin. Toinen keskeinen elementti, joka pienhankinnoissakin meillä on mukana, on se, että vaikka lakisääteistä velvoitetta ei niinkään olisi, niin me ollaan lähdetty siitä, että kaikki yli 5000 euron hankinnat kunta kilpailuttaa aina kohdennetulla hankintamenettelyllä vähintään 3 palvelun tarjoajalta, jolloin saadaan hieman koeponnistettua ja katsottua sitä markkinoiden tarjontaa ja toisaalta katsottua sitä, että me mennään markkinahinnoissa sillä tasolla, että julkisena toimijana, julkista varoja käyttävänä viranomaisena se raha kohdistetaan oikein. Käytännössä kuntalaisten raha näissä hankinnoissa on se, jota käytetään, niin silloin tämä perustakin on ihan hyvä muistaa. Myrskylä on nimennyt kunnan investointihankkeille aikanaan tällaisen kehittämis- ja seurantaryhmän, joka koostuu 3-4 yrittäjästä, paikallisesta yrittäjästä, teknisen lautakunnan edustajasta ja teknisestä johtajasta. Tämän seurantaryhmän tarkoitus on toimia eräänlaisena, voisiko sanoa, toisen lääkärin mielipiteenä tai evaluoinnin apuvälineenä siinä, että kun kunta on investointikokoluokan hankkeen aloittamassa tai sellainen on meneillään, niin me saadaan yrittäjiltä heidän ammattitaitoa näiden keskustelujen seurantaryhmien käyntien kautta käyttöön. Ja voidaan huomata monta sellaista asiaa jopa valvonnallisesti, mitä ei sitten välttämättä aina se yksi silmäpari huomaa. Se on ollut aivan äärettömän tärkeä lisä siihen, että me yhtäältä korostetaan tätä, että me käytämme yrittäjien, kuntalaisten rahaa välillisesti, veronmaksajien rahaa näihin investointeihin. Toisaalta se lisää edelleen sitä keskusteluyhteyttä, läpinäkyvyyttä. Pienhankintojen merkitystä vähätellään edelleen. Kuten Myrskylän esimerkki osoittaa, niin pienhankinnoilla on useille mikro- ja pk-yrityksille sekä kunnille iso merkitys. Toivottavasti jatkossa pienhankinnoista tiedotetaan koko Uudellamaalla ja mielellään koko Suomessa entistä paremmin.
Ollaan käyty läpi aika vaikeita koronakriisiä ja tämän koronakriisin aikana kunnat, kaupungit ovat huomanneet sen, että kuinka merkittäviä PK-yritykset ovat kunnille työllistäjinä, verotulojen tuojina ja kuntien elinvoiman ylläpitäjinä. Toivon, että yhä useampi kunta tajuaa sen, että miten paljon omaa hyvällä elinkeinopolitiikalla voidaan auttaa sitä, että kunta on elinvoimainen ja saa menestyä ja siellä on työpaikkoja. Yrittäjäjärjestö kysyi niin sanotussa kuntabarometrissaan yli 300 kunnalta, että millaista on teidän yrittäjäpolitiikka, ja kysyttiin yhtenä kysymyksenä, että millaista on kuntien hankintapolitiikka. Mä haluan omalta osaltani onnitella Myrskylän kuntaa siitä, että tämän hankintapolitiikkakysymyksen Myrskylä voitti ylivoimaisesti. Se oli, ero oli suuri toisiin, ja mä tiedän, että Myrskylässä on tehty pitkäjänteistä työtä informoimalla yrittäjille hankinnoista, ja mä toivon, että sama hyvä käytäntö jatkuu ja monella kunnalla olisi oppimista Myrskylästä. Onneksi olkoon. Kysytään seuraavaksi muutamalta yrittäjiltä, mitä mieltä he ovat. Joo, no mun mielestä täällä Myrskylässä on leppoisaa olla yrittäjänä. Täällä on mukavan leppoisa tunnelma. Ihmiset on lepposia, asiakkaat on lepposalla päällä. Elämä ei ole niin hektistä kuin kaupungissa esimerkiksi. Ja Myrskylän kunta on tukenut yrittäjiä tosi hyvin esimerkiksi tämän koronakriisin aikana. Ja muutenkin mun mielestä Myrskylässä on tällainen yhteen hiileen puhaltamisen meininki. Eli tuetaan paikallisia yrittäjiä, käytetään niiden palveluita. Ja mielestäni meillä on tosi hyvin palveluita tarjolla myös näinkin pienessä kunnassa. Tervehdys Myrskylään. Lämpimät onnittelut tämän vuonna yrittäjäbarometrin erinomaisista tuloksista. Yrittäjämyönteisyys, elinkeinopolitiikan merkityksellisyys ja hankinnat. Tosi tärkeitä asioita yritysten menestyksen kannalta, ja siinä Myrskylän kunta ja päättäjät ovat onnistuneet. Kunnan elinvoima on todellakin riippuvainen siitä, miten yhteistyötä tehdään, ja te olette siinä onnistuneet. Päättäjien on erittäin tärkeää olla vuorovaikutuksessa yritysten kanssa ja tuntea yrityksiä ja muistaa, että toimintaedellytyksiin voidaan vaikuttaa todella suuresti myönteisellä elinkeinopolitiikalla. Lämpimät onnittelut erinomaisista tuloksista Myrskylään. Hyvät kuulijat, kysymys. Mitä valtakunnallista merkitystä kuntien ja niissä sijaitsevien yritysten hyvällä yhteistyöllä on? Kunnan ja yrittäjän onnistunut yhteistyö on molempien etu. Sen lisäksi se on hyvin tärkeää koko Suomen menestymisen kannalta. Suhde kunnan elinkeinopolitiikan ja hankintojen sekä yritysten luomien työpaikkojen ja verotulojen välillä on tiukka symbioosi. Hyvin pärjäävät kunnat ja yritykset muodostavat pohjan myös kansallisen tason menestykselle. Haluaisin tässä yhteydessä erityisesti korostaa juuri hankintojen merkitystä, vaikka tiedämme, että kuntapolitiikassa muun muassa kaavoituksella on myös yrityksille suuri merkitys. Mutta nyt hankinnoista. Julkisiin hankintoihin käytetään vuosittain noin 35 miljardia euroja, ja suurin osa tästä summasta käytetään juuri kunnissa. Julkiset hankinnat ovat tärkeitä myös siksi, että niiden kautta järjestetään kaikkien suomalaisten tarvitsevia palveluita ja tavaroita, kuten sote-palveluita, rakennusurakoita, ruokapalveluita tai tietotekniikkaa esimerkkeinä. Ei ole siis merkityksetöntä, miten näitä hankintoja tehdään ja miten kuntien ja yritysten yhteistyö hankinnoissa sujuu. Viikko sitten kuntamarkkinoilla sain kunnian lanseerata ensimmäisen kansallisen tason julkisten hankintojen strategian. Tämä strategia on valmisteltu yhdessä valtion, kuntien, yritysten ja yhdistysten kanssa. Ja sen tavoitteena on hankintojen parempi johtaminen ja organisointi koko maassa. Valmistelussa oli selvää, että yksityistä ja julkista sektoria on turha asettaa vastakkain hankinta-asioissa. Menestymme vain Suomena yhdessä.
Yhteisen strategian lisäksi tarvitsemme myös hankintojen edelläkävijöitä. Osaavia kuntia ja yrityksiä, jotka kehittävät omia toimintatapoja, kokeilevat rohkeasti uutta ja pyrkivät vuorovaikutukseen muiden toimijoiden kanssa. Oli todella inspiroivaa kuulla, että Myrskylä sai Suomen yrittäjien kuntabarometrissä huippupisteet. Nämä pisteet kertovat siitä, että Myrskylässä on syvällistä elinkeino- ja hankintapolitiikkaan näkemystä sekä toimiva keskusteluyhteys kunnan ja yrittäjien välillä. Tästä syystä minulla on ilo onnitella Myrskylän kuntaa ja toivottaa menestyksekästä jatkoa hankintojen edelläkävijänä. Onnittelut Myrskylälle! Mitä sitten tulee tähän ministerin mainitsemaan kaavoitusasiaan ja kaavoituksen tärkeyteen osana elinkeinopolitiikkaa ja yrittäjäyhteistyötä, niin Myrskylässä ja toki varmasti muissakin kunnissa niin on äärimmäisen tärkeää olla valmiina kaavoitettuna sellaisia rakennusvalmiita kunnallistekniikaltaan jo toteutettuja yritystontteja, kiinteistöjä, joihin laajentava tai kuntaan sijoittuva yrittäjä pystyy sitten käytännössä sen toimintansa perustamaan. Toinen, jos ei olisi valmiita tontteja, niin täytyy vähintään olla, ja oikeastaan rinnakkain nämä asiat, niin täytyy myös olla sitten uusia varauksia, eli kunnan joko strategisella maanhankinnalla tai sitten erilaisilla kaupoilla kunnan tulee varmistua siitä, että tämä yritystontti kaavoitus on jatkuva prosessi, eli jotain on ostettuna, jotain on hankittuna tai ainakin suunnitelmissa, kun sitten toisessa päässä on näitä rakennusvalmiita. Ja kolmantena ehkä se, että kunnan tulee jossain määrin myös varmistua siitä, joko itse tai välillisesti, että kunnassa on valmista kiinteistökantaa, rakennuskantaa yrityksille sijoittua. Se ei toki tarkoita sitä, että kunnan tulisi hallinnoida valtavaa kiinteistömassaa, eikä kunta voikaan toimia markkinoilla samassa suhteessa kuin yksityiset toimijat, mutta kunnan tulee omalla toiminnallaan varmistua siitä, että myös nopeita laajentumistarpeita tai kuntaan sijoittumisia varten, niin esimerkiksi erityyppisiä aloitustiloja voisi olla käytössä. Huoltovarmuus on tärkeä osa Suomen turvallisuutta. Se nähtiin esimerkiksi keväällä 2020, kun meiltä oli suojavarusteet ja maskit vähissä. Kansainvälisen kriisin sattuessa on vaikea saada kaikkea, mitä ehkä tarvittaisiin. Ja mitä paremmin olemme itse varautuneet, niin sen paremmin pärjätään myös tulevien kriisien suhteen. Meillä Suomessa on kokonaisturvallisuuden malli, jossa elinkeinoelämä ja julkinen valta, valtio, kunnat toimivat yhteistyössä kriisitilanteissa. Sen pitää toimia myös paikallisella tasolla, ja Myrskylä on toiminut hyvällä tavalla myös tässä suhteessa, ja uskon, että tosipaikan tullen Myrskylässä saadaan hommat pelaamaan myös Suomen turvallisuuden kannalta hyvällä tavalla. Myrskylä on hyvä ja elinvoimainen kunta. Arvostan myös Myrskylän yrittäjiä ja toivotan teille hyvää jatkoa tulevaisuuteen. Pidetään Myrskylästä, Uudestamaasta ja Isänmaasta huolta. Onnittelut Myrskylän kunnalle siitä, että olette Suomen yrittäjien kilpailussa pärjänneet hyvin tai voittaneet elinkeinopolitiikallanne. Ja tämä on tavattoman tärkeä viesti varmaan Uudellamaalla sille, että Uudellamaalla on kunta, jossa hoidetaan hyvässä yhteistyössä yrittäjien kanssa elinkeinopolitiikkaa. Kunnan ja yritysten välillä tietysti tärkeä niin kuin yhteistyöala on hankintapolitiikka. Meillähän julkisia hankintoja valtio- ja kuntien toimesta tehdään pitkälti yli 30 miljardia euroa vuodessa. Se on yli 15% meidän koko kansantuotteesta. Ja se, kuinka hyvin näitä hankintoja tehdään, niin että yritykset laajasti osallistuisivat näihin kilpailuihin, niin että niissä saataisiin tuottavuutta, laatua parannettua ja samalla kustannuksia alentumaan. Silloin myös niin kuin valtion kannalta tulevaisuuden taloudessa hyvin suuri merkitys. Me ollaan laatimassa valtiovarainministeriössä Suomelle
tämmöistä kestävyystiekarttaa, jonka tavoitteena on vuoteen 30 mennessä tasapainottaa julkista taloutta kunnat mukaan lukien 5 miljardilla eurolla. Ja yksi keskeinen osa tätä on hankintapolitiikka. Tiedetään siitä, että jos kunnat saa mukaan kilpailuun 2 yrityksen sijasta 3. yrityksen, niin se yleensä vaikuttaa noin 5% jo kustannuksiin. Ja mitä paremmin taas yritykset osallistuvat kilpailuihin, mitä paremmin tämä hankintapolitiikka on joustavaa, jouhevaa, niin sitä varmempi niin kuin varmuus myös kunnille tulee siitä, että voidaan myös aikaa myöten siirtää kunnan tehtäviä yksityisten yritysten kautta tehtäväksi. Eli mä luulen, että tässä on semmoinen win-win periaate, molemmat voittavat, mitä paremmin tämä tehdään. Ja hyvä kuulla se, että meillä on hyviä käytännön esimerkkejä siitä, että kunnan ja paikallisten yritysten välinen vuoropuhelu toimii sillä tavalla, että molemmat kokevat olevansa tyytyväisiä. Yhteenvetona tästä kaikesta voisi kai sanoa, että me Myrskylässä niin yrittäjät kuin kunta voimme olla iloisia ja ylpeitä tästä saavutuksesta. Meillä on syytä kuitenkin muistaa, että mikään ei tule itsestään eikä säily itsestään. Jos me haluamme jatkaa tätä, meidän täytyy joka vuosi ja jokaisissa hankinnoissa aina pyrkiä lunastamaan tämä paikkamme ja säilyttämään se ja kehittämään toimintoja koko aika, koska maailma ympärillä muuttuu ja meidänkin on kyettävä muuttumaan ja kasvamaan ja kehittymään sen mukana. Mutta iloitaan, että nyt kun olemme voittaneet ja meillä on täysi syy siihen. Hyvä Myrskylä ja hyvä Myrskylän yrittäjä.